Tänään on reissupäivä, vaihdetaan majapaikkaa täältä Pafokselta aina Protarasiin, eli länsirannikolta itärannikolle. Ensimmäinen pysähdyspaikka on Petratou Romeu. Tää on jumalatar Afroditen synnyinpaikka. Legendojen mukaan hän siis syntyi meressä ja rantautui siitä Kyprokselle just tähän paikkaan. Pysikö se kananmuna? Afrodite on rakkauden jumalatar, niin legendat sanoo, että täällä kun ui, niin sit saa lihaksia ja naiset muuttuu neitsyylliseksi ja rakkaus kukoistaa. Me päätettiin kuitenkin, ettei ehkä mennä uimaan nyt. Me ollaan ihan tyytyväisiä. Päivän toinen historiallinen kohde liittyy myös tähän samaiseen jumalattareen. Täällä on jäänteitä jopa vuodelta 1100 ennen Kristusta. Onko kivoja pylväitä? Kaikkialla missä on Ella on myös katti. Kolmas nähtävyys on Larnakassa, eli samassa paikkaa, minne me lennettiin. Mielettömän kokoiset Salt Lakeit, suolajärvet. Mä en oikeastaan tiedä, mitä toi nyt tarkoittaa. Onko toi on täysin kuivunut? Siinä on vaan paljon suolaa. Täällä on myös moskeija, joka on suojattu piikkilangalla. Onko toi suunnelma? Mä en oo nähnyt koskaan noin montaa kissaa samassa paikkaa. 100. Ja päivän neljäs kohde on meidän hotelli Protarasissa, eli Ayanapan lähellä. Ayanapa on tää kuuluisa biletyspaikka, mutta tää on ehkä rauhallisempi paikka, tai onkin rauhallisempi paikka. Mut mun mielestä ihan kiva hotellihuone. Siinä on meri, ja tossa on meidän auto. Sitä ei ainakaan pöllitä nyt, jos me katsotaan koko ajan. Ui, ui. Aurinko on noussut. Ellalla on 3 päivää reissua jäljellä. Se tarkoittaa, että herätyskello on otettu käyttöön, jotta saadaan päivistä mahdollisimman paljon irti. Tänään oli tarkoituksen mennä tähän poolille, mutta koska tää on varjossa, toi vesi on aika kylmää, niin ehkä mennään sittenkin aamulenkillä. Täällä on kiva tällainen biitsin myötäinen rantabulevardi. Se, mitä me ei tajuttu, kun me varattiin tätä, on se, että tää on täysin venäläisten hotelli, eikä siinä ole todellakaan mitään pahaa. Jos mä olisin suomalainen, tai kun mä oon suomalainen, niin jos mä menen Kyprokselle, niin mä en kyllä missään nimessä menisi sellaiseen hotelliin, mikä olisi pelkästään suomalaisten. Ja että tarjoilijat on suomalaisia, kaikki vastaanottovirkailijat on suomalaisia, mutta et ilmeisesti nämä tykkää toistensa seurasta. Oh, me lähdetään. Noi turistibiitsit oli meille vähän liikaa, sen verran paljon lapsiperheitä oli. Tultiin Kyproksen ihan kaakkoiskulmaan ja täällä on tosi kallioista, mutta tää on suojeltu luonnonalue. Täällä ei muun muassa saa kalastaa, mutta toi vesi on todella kirkasta, käytiin just uimassa. Siellä on todella paljon kaloja ja mua aina kiinnostaa tällaiset kohteet, jotka on tarkasti vartioidut. Tuolla on jotain radiomastoja tai vastaavaa. On kyllä kirkasta. Kumman vuokra-auto ottaisit? Ton vai ton? Tämän tietysti, vaikka tääkin on makea. Lähdettiin tuolta saaren kärjestä, ajelee kohti Ayanapaa, etsi seuraavaa työskentely- ja ruokapaikkaa ja törmättiin tällaiseen upeeseen patsaspuistoon, jossa on mun mielestä ihan mielettömiä taideteoksia. Onpa upee, Ella tykkää! Tämä on siis ilmainen taivas alla oleva museo, jossa on taideteoksia muinaisista taruolennoista ja antiikin Kreikan jumalista. Siis näitä on aivan valtavasti ja nämä on ihan mielettömiä. Näitä on siis satoja. Tultiin Ayanapan rantaan, käytiin syömässä, tehtiin muutama tunti hommia. Tänään meillä on oikeastaan jyräyspäivä, eli tänään me tehdään koko ilta hommi, että saatais toi Ellan gradu pakettiin ja mä jeesaan. Mitä sun jyräysherkkuihin kuuluu? No mä en osaa sanoa, että tossa on pizza flavor. Meidän parkkipaikassa toi parin tunnin aikana muuttunut tällainen vähän hienompien autojen ja vanhojen autojen parkkipaikka. Välipalaks
Super Spoon ja proteiinijogurttia. Ja sitten paikallista nugaata. Tämmöihin kyllä melkein syömään jo. Tässä on aika paljon varmaan sokeria. Ja sit mä luen Ellan gradun läpi. Nyt kello on varttia vaille 9. Mä tulin tänne hotellin jyville, joka vaikuttaa ihan ok pikkusalilta. Tää on mun mielestä hyvä lappu. Sorry, it doesn't work. Venäjäks vähän pidempi selitys. Kello on vähän yli 10, joten nyt on aika rauhoittua. Tässä on mun iltapala. Aamu jumpala alkaa. Lounasaika. Tänään mä kokkaan sitä täällä hotellihuoneessa. Ainakin eka aamupalalta pöllitty leipä. Tadaa! Kinkkua, kalkkunaa, feta. Tadaa! Oikein kiva piknik. Aurinko alkaa pikkuhiljaa laskee. Tuolla on aika pilvinen päivä, mutta me ajateltiin, että mennään vielä exploraa. Heti kun me astuttiin autoon, niin täällä alkoi satama. Missä ne on? Sade loppui jo, mutta hyvä puoli siinä oli se, että näin nähtävyyksillä ei ole ketään. Siellä alkaa taivas ole parhaimmillaan. Täydellinen kuvausaika. Saatiin hyvät kuvat just ennen sadetta. Sade selvästi seuraa meitä, joten lähdetään sadetta pakoon seuraavaan kohteeseen. Tulispa yksi alama. Ai toi. Ummitu. Okei. Tää on jännittävän näköistä. Juostaan piiloon. Vitsi miten makeeta, mutta... On kivaa. Tosi kiva. Ei ehkä ihan ehti ehitty ennen sadetta. Okei, mennä. No, nyt kävi silleen, että mä en saa yhteyttä tähän Ride Now appiin. Ei me ei saada tätä ovea auki, mun kännykkä täällä sateesta piilta. Miten mä olen? Just nyt se ei toimi. Okei. Okay. Okei. Okay. Mennään uimaan. Mennään uimaan. Onneksi autossa oli vaihtovaatteita. Tultiin meidän kylän kaduille katsomaan, olisiko mikään ravintola. Hyvän näköinen, äärimmäisen hyvät alkupalat. Oli zucchini, kesäkurpitsa, palloja mausteisessa kastikkeessa ja tällaista feta, viherpeppu. Ja tällaista... No mitä toi on? Sitä on aina. No, tässä vaiheessa siltä mikki ei enää toiminut, mutta ruoka oli hyvää ja siihen on hyvä päättää tämänkertainen video. Kiitos, että katsoit ja me nähdään taas seuraavassa. Moi moi!